Mersu 1967 ja oikealle radalle 1378. Ja se oli sitten vasarata Volvo 240 EV Adelins ja Teijo Leinan tuossa parantti ja oikea rata. Saksalle on 12.03 ja Volvolle saadaan aika sitten kun Volvo pääsee maaliin 17.96. Perusan oikealla on kuulua Lasse Ruokari ja Tukan. Hortalle 11.48.
Thank you.
mitään siinä tuolle swingerille käy heti lähdössä. Nissani menee nimittäin aika vauhtia ohi. Ja sitten swingeri lähtee perään. Ja näinköhän saa ton Nissanin tuolla ennen maaliviivaa kiinni. Tää on niinku Mannerheimin tiellä postin valoissa. Ollaan korjaan nyt ei tarvitse kummallekaan aikaa. Elikkä molemmat lähtivät ennen kuusta niin sanotusti. Tässä on hyvä, kun laitat hyvät renkaat. Ja sitten... Ja sitten pitääkin tulla joku juo. Susukilla oikealle ja vasemmalla. Ja vasemmalla radalla 993 oikealla ja 1042. Olekin nyt tää käteen.